pikkasen jostain lakautessa kohdalla. Tein tän mapin noista ihan ostunut Seedspackiin, ei oo mikään arvokas. Tehty 500 timanttia, mulla ei hirveänä niitä oo ollut. Terra otti homepackin, mutta sekin mappi on skämmätty. Noin vahingossa mapin. Ups. Ei se kannata sitten asua. Täällä on Passport Doria, Later, Palm Tree, Pinball Bumper. Sitten Venus Guy Trap. Sitten on Evil Break Background. Nyt täällä sitten muuta on. Täällä on sitten kun mä oon tämän videon jälkeen täällä on kiveväylä. No 10 Venusta. Saatan myö mapin 2 VL:ään. Wordlocki. 2 Wordlocki. Tai Nadaan. Ja se on. Tai sitten johonkin arvokkaaseen. Mistä saa ainakin 2 VL:ää. Tää on mun eka video ja moikka!